Moi! Tänään asiaa talvikompostoinnista. Tuu mukaan. Nyt on 6 astetta pakkasta ja tuolla hämöttää komposti. Käydään katsomassa, mitä sille kuuluu. Eli täällä on biolainen pikakompostori, 220 litraa. Tää on vähän vanhempaa mallia. Uudet näyttää vähän erilaiselta. Tässä on edessä lämpömittari. Ja nyt näyttää siltä, että vähän yli 10 asteessa on tuo massa tuolla sisällä. Eli juuri toiminnassa. Kansi oli äsken vähän jäässä. Jouduin koputtelemaan sitä auki. Eli se on semmoinen yleinen ongelma, mikä näihin tulee. Että tiivisteet siinä helposti vaurioituu, mutta varovasti kun naputtelee täältä reunoista vaikka harjan varrella, niin se aukeaa sitten se kansi. Kurkataan tänne sisälle. Kyllä sieltä höyryä nousee, eli kompostointi on käynnissä ja se on nyt 2/3 täynnä. Mä oon sinne äsken tuonut lisää jätettä ja laittanut tuota huussia kompostikuiviketta siihen päälle. Ja mitä me nyt voidaan tehdä sen jäätymisen estämiseksi on se, että ruokitaan sitä kompostia mahdollisimman usein. Eli semmoisia pieniä eriä kun vie kerrallaan, niin se pysyy paremmin se lämpö siellä sisällä ja sitten prosessitoiminnassa. Ja täältä löytyy nämä kuivikkeet tästä vierestä. Nämäkin helposti jäätyy sitten isommilla pakkasilla. Eli sitten hetken päästä varmasti vien kuivikesatsin sisälle ja sieltä tuon sitten aina pienissä osissa sitä kerrallaan. Ja tuolla uinuu sitten meidän pallokompostori. Se on meidän jälkikompostointilaitos. Eli sitten kun tätä biolania tyhjennetään tuolta alaluukusta, ei pakkasella, ei varmasti onnistu niin helposti, mutta sitten lämpimämmillä säillä kun tyhjennellään, niin se viedään tuonne pallokompostoriin vielä jälkikompostoitumaan ja sieltä saa sitten keväällä hyvää multaa. Tässä lämpömittarin alla on muuten myöskin sitten tämä ilmanvaihtoaukko. Eli se pitäisi talveksi kytkeä talviasentoon, ettei se ole niin auki. Ja nyt te huomaatte tuolla ylhäällä 60 astetta, 40, 20. Eli se pitäisi olla aika lailla sitten kiinni asennossa, että se myöskin estää tuota kompostia jäätymästä. No nyt mä olen unohtanut ennen pakkasia sitten säätää tätä. Eli sitten kun tulee suojakelit, niin täytyy sitten ensimmäisenä muistaa hiukan kääntää tätä niin, että tuossa nuolen osoittamassa kohdassa on sitten tuo 20 astetta. Ja siis syy siihen, minkä takia en ole nyt voinut säätää, on se, että sehän on jäätynyt kiinni. Eli siinä käy näin, että jumiin menee, ainakin tässä vanhemmassa mallissa. Sen takia odotellaan suojasäätä ja säädetään sitten talviasentoon. Niin tällaisia talvisäätöjä voi ja pitää kompostiin tehdä. Kompostointi on kyllä talvellakin ihan mahdollista, kun ottaa vaan huomioon tämmöiset käytännön asiat, että mitä tämä kylmä ja pakkanen aiheuttaa. Eli siinä muutama vinkki talvikompostointiin. Toivottavasti sojuu sullakin kompostointihommat luonnikkaasti. Ota hei tili seurantaan. Täältä löytyy jatkossakin kierrätys- ja kompostointivinkkejä. Moikka moi!